Mitä kahvin kanssa on? Kiitos. Konjakkia totta. Kun minä syön, niin sinä asti pöydälle ja yrität uhuleilemaan. Ja muista, että Peppu pyörii kanssa. Sen verran kovat ruokahalut, että kato meikäläinen syö silmillään, niin siinä ei riitä kaikkia pieniä. Sehän on selvä. Ja ruokahalun jälkeen minä lähden tämän Harttikantaisen käymään ravintolan päälle, että jos mä 200 markkaa tuonne Palttoon. Siis 200. Joo, 200. Sitten kun minä tulen yöllä kotiin, niin sitten ensimmäisen kotiin tarjoilen niin postiluukusta ja sitten menet sänkyyn ja menet tiiviisti tämän peiton korvilles ja juttu on sillä lailla, että minä haluan nähdä kännissä ollenkaan tuttuja naisia, kun vierastakin olisi saatavissa vaikka millä mitään. Sun kanssa on ihanaa leikkiä. Sä oot niin luonteva, mä ajattelin kertaa, että kuinka se pystyy. Kun en hauska ollut sitten, kun apukoulun pikkuja oli juhlissa. Veikka, katsoks sä Uunaa? Liaminen vaikka tappaa kertomaan Akoille, ettei Uuna puhunut totta niistä suonikoimista. Alapääkin on semmonen meidän edellä, ettei tässä animalainen toista löytyy. Kohta Veikka, tuu kattoo. Veikka, kato. Veikka, kato sen nauhuri. Sinä tanssit alasti pöydällä ja soitat uhuleen. No tuleeko toimintaa vai pitääkö sä oikein haulikolla? Mitä? Varoitusvalkouksia ei anna. Siis soimalia. Kyllä. Ja muistakin, että Peppu pyörii. Meikäläinen nää syö silmillä. On semmonen ruokahalut, että sä... Sehän on selvä. Ja syönin päälle mä lähden Harttikantaisen kanssa vähän ravintolaan. Olepas tulla 200 palkkaa kovitossa. 200. Joo. Ja kun mä tulen yöllä 4 kotiin, niin ensimmäisen viskin tarjoilet mulle posti. Ja sen jälkeen menet sänkyyn ja vetät peiton tiivisti korville. Mä nimittäin siellä näe kännissä tuttuja naisia. Vierastakin olis saatavilla kuinka paljon. Onko selvä? Arkainen alkaa ilmeisesti pikkuhiljaa saapua meille, että menepäs siitä nopeasti takakautta ulos. Ja jos sattumalta välttämättä haluat sitten tulla takaisin käymään myöhemmin, niin paina ainakin rinsikatsa ja rintaliivit. Ja hiutalapeita sitten päälle. Mä haluan nimittäin, että kaverit näkee mut tosta kulmasta. Ai sinä, terve! Käy pereen! Etkä panit asiat kunnossa selviksi. Ai sä kuulit. Kuulin, kun pidi perkele isätä rappuille, kun rupes päästä heittää saata. No jaa, tuli ehkä oltua hiukka liian ankara, mutta koulussa on nyt siinä vaiheessa. Ole hyvä, istu sinulle. Tällä viikolla on katsottua tulevaisuuskokeet ja ensi viikolla siirrytään sitten näihin kotipalvelun pikkuhienouksiin. No sullehan näistä on aivan turha puhua, sinähän nämä hommat viihäski jätkin kyllä. Ei, hemmetti kuule. Mulla on kuule raju aika. Mä ostan kuule himasta turpaa. Mä rakastan näistä eukkoja. Kyllä sä osaat. Et turpasuskalla avata ja niin raju eukko. Kyllä. Katsopas kuule tässä näin mulla. Mikä tätä? Se tulee katsopas juu. Mä rakentelen tän itse aivan teille. Sitten mä opettelen katso soittamaan. Mulla on tässä tämmönen kirjanen. Silloin kato laitettu näin. Teen tällä lailla merkitty. Mä soitan. Ei menis tuo tossaan. Sitten mä näen konserttiin. Älä helvetti. Joo. Missä sä esit? Televisiossa. Katos. No voi helvetti. Eihän mä ois tiennytkään, että sä oot kuule taiteilija. Kuule perkele Lettunen hämmästyy, kun mä kerron sille. Ei.
nykyään nyt ihan selvästi voi osaaja. Ajatellaan, että sen täytyy istua ja levätä ja ei jaksa muuta. Oi voi näissä. Niin mielestä sillä on ihan sileet ja kauniit sääret. Niinkö? Joo. Turhapulon koivista mitään rahaa on. Oi niin. Mä kyllä mä ymmärrän sen. No? No se yrittää puolustella omia koipiaan. Sitä on vähän samaa rikka. Mä tiedän sen. Älä. Oi niin. Kuule Uuna, hei. Vähän se autitkin mua. Mulla on yksi probleema. No, mä otan hyvin mielellään sua, jos mä vaan voin olla. Joo. Sä oot niin härski ruokaväliä. Tää on nyt kyllä ihan sun alas. Mä käyn siinä Verestä nurkalaisen levykaupassa kuuntelemassa ruokatulähdä ton puodinlankat laulaa. Ja nyt se akka tuli sanoa, että mikäli levyä ei osteta, niin joka päivä hän ei kuunnella. Se repi multa nääs kato luurit korvilta veiksi ja meni pihalle. Kiitos pahasti. Joo. Pahasti. Sitä pitäisi päästä pikkusen rokottamaan. Ehdottomasti. Veikka, nyt tulee hauska kohtaus. Sun on pakko nähdä. Päivä. Ja mitähän saisi olla? Tällä. Mitä sä kuvaat? Mitä? Mitä sä pystyt kuvaamaan? En mä kuvaa. What? Mikä toi sun on tossa? Ei, se on vaan joku mainos. Enkä mä mitään kuvaa. Neidus jota äsken, että olisiko teillä mahdollista tätä Johann Sebastian Bachin musiikkia? Veikka, jos sä painat sit, niin sä pystyt videoimaan. En mä voin. En mä pysty Niin, mut sä videoit koko ajan. videoimaan. Minusta tuntuu pikkuinen, että tommonen äänilevy. Samir, tuis kämmässä mut. Minä olen nimittäin sitä mieltä, että juuri kyse yksämättömästä ja me molemmat niin laulavat erittäin ei kyllä niin korkealta kuin Katri Helena esimerkiksi, mutta paljon pidemmin ja hartaammin. Minä nimittäin henkilökohtaisesti olen ollenkaan päässyt tähän nuorisorytmiin, jos mä oikein rehellisesti sanon. En ollenkaan, niin onkin. Vielä yksikin tällainen tapaus, että teidät siirretään lastenosastolle. No niin, no, ehkäpä me katsomme nyt niitä levyjä. No. Toinen kauppa myy sitä, mitä pyydetään. Anteeksi, minä olen häirinyt. Vaan. Näkee. No. Hetkinen, mä tavan tämän Donitsin ruukun. Kyllähän se on etuoikeus, että saa tehdä perheensä kanssa työtä, jota pitää. Se on työtä, joka vaatii sitoutumista